Ladyline on suomalainen, naisille tarkoitettu kuntokeskusketju. Tarjoamme naisille suunniteltuja liikunta- ja hyvinvointipalveluita ympäri Suomen. Toivotamme tervetulleeksi kaiken ikäiset ja kokoiset naiset, niin aloittelijat kuin aktiiviliikkujatkin. Tarjoamme liikunnan iloa jokaiselle naiselle. Ensimmäinen Ladyline perustettiin Vaasaan vuonna 1987. Tänä päivänä meillä on 28 toimipistettä eri puolilla Suomea. Ladyline on eri puolilla maata sijaitsevien liikunta- ja hyvinvointitoimipisteidensä kautta Pohjois-Euroopan levinnein, saman konseptin alla toimiva, naisten hyvinvointipalveluja tuottava keskus. Olemme aina ymmärtäneet naisten tarvitsevan omaa erityistä ympäristöä rentoutumiseen, kuntoiluun ja hyvään oloon. Hyvät ja laadukkaat välineet varmistavat, että kuntoilu pysyy mielenkiintoisena. Päämääränämme on luoda hyvinvointia jokaiselle suomalaiselle naiselle. Katso lähin Ladyline kuntokeskus nettisivuiltamme. Tervetuloa naisten hyvän olon kuntokeskukseen, Ladylineen.